Aber geh mal. Ketään nyt tässä matkaa. 1,85 on kilometriä tullut tänä päivänä. Aikaan mennä siihen 40 minuuttia. Tässä kuluu tässä. Tuossakin mä kuvasin. Kuvaillessa kuluu aika. Siinä on kyllä vahva kilo. Ja hienot okset. Ylälle. Nämä on kyllä mahtavaa. Niin joo, tämä on se. Se kello, mistä on koitettu ympärismittaa. Tää on kyllä vahvin kello täällä. Ei yleensä ympäri ala kunkaan. Joo, tässä on kuitenkin tämä risteys. Tässä lähtee coverlle tuosta oikealle. Kortesolla 800 metriä oikealle ja coverilla 1,2. En tänä päivänä sinne kerkiä kyllä. Tuli muuten pimeä, että en mennäkään mä tuolla tämän jälkeen tuolla saarisoljasella. Muuten olisi kyllä hieno täällä tallata polkuja, kun se on vähän pitemmät tuota valoa, mutta ei ole. Ei tänä päivänä tule kilometrimäärältään mikään hirveä. Mitähän tämä on tämä Multiharjun luontopolku? Muutaman kilometrin, 4, en tiedä, en muista mitä se oli. Mukava vähän kävelläkin. Reppu tuntuu kyllä niin rinkka. Mikä reppu, kun rinkkaan tämä on. Tuntuu niin kevyeltä kyllä tuo 16 kiloa tulee, ettei niinku paina mitään. Tätä on ihan ilo kantaa. Saa sulla jää enemmänkin tavaraa tuolla. Tänne heittää vähän ylimääräistä sinne. Sano. Kyllä se pitää tuntua, kun reissusta tulee, niin pitää sitä nyt olla väsynyt. Kotiin pääsee. Ja se on muuten reissu eikä mikään. Täällä on kyllä niin paljon katseltavaa, ei vaan aika riitä kaikkien perehtyä. Monenmoista kelopuuta ja kaikenlaista.
Siinä on paksu kello rysähtänyt aikaa sitten maahan. Ja on vielä sitten vähän niin kuin aurinkokin meinaa tuolta pilkistellä, että voi ajoittain paistaa. Ei muuta kuin jatkaa taas matkaa. Tämähän on tätä rajoitusaluetta tässä. Ei saa poiketa polulta. Tämä polku on kyllä hyvä tässä multiharjulla. Tasainen polku. Vähän tuli tuossa viileä, joku kuvaili. Nyt taas kun pääsee liikkeelle, niin pääsee lämpö alkaa virtaamaan lihaksiin. Aina pitäisi löytää semmoinen kompromissi vaatteiden kanssa. Kannata liikaakaan laittaa, että rupeaa hikoon sitten, kun kävelään. Eikä riitti edes takaisin. Ruvetaan heittelemään tässä kuvostin ajaksi. Takkia ja sinne mennyt puu. Puunuri. No niin, tässä oli tämä multiharjun luontopolku. Ei tämä nyt kovin pitkään ollut, mutta mahtavaa. Kelopuuta ja suuria mäntyjä. Tästä mennään takaisin autolle.